Ei. Tässä pelaamme D-Taisantia. Tässä on minun ihan uusi kämppäni. Kuule. Oletko maksanut sähkölaskun täällä? En. Joo, kun ei noin valottanut. Mut sen mä kuulen, että on ulkona jompeja. Onneksi mulla on siellä auto. Niin, miksi sä ajattelit ajana rappusittaa sylässä? Se rappusen haastus on ihan aika hankalaa. Kun mä klitsasin, katsot ton auton takana. Viikas, kun sinne saa 15 kilometrin tilaa, ja niin ei se mahtunut siitä. No ei niin. Kala mun... Miksi mun telkkari on väärin päin? Se on kyllä tietokoneessa. No, niin joo, no kuitenkin. Miksi sä kuitenkin tällaiset tietokoneessa tolleen päin? En mä tiedä. Liian palottava peli. Deed Island A True Story. Kirja. Noin, tässä on auto. Tässä on pari leeviä. Broomstick. Niin. Mikä siinä nyt on edessä? Joku ihme tuoli. Yritätkö sä nyt vaan mennä sinne ylös? Vai seikkailet sä vaan? Voisin mennä sinne ylös sinne. Miten mä tästä pääsin? Miten mä oon tästä päässyt? Katso tätä autoa. Tuli silleen oudosti, jos mä menen tosta. Ihan oikeesti, miten mä oon tästä mukaan voin päästä? Et sä ajanut vaikka tuolta veden kautta? En oo ajanut. Vois muuten kokeilla. Niin jos tää tässä uppois, niin... Se on aika hienoa. Olis. Tuolla on rappus tai tällä. Oi. Olis sitä pois. Hui. Siinä on chombe. Hups. No niin, nyt jäädä jui niinku tähän sitten. Hups. Tosi mennään niistä rappusista ohi. Sen mä tiedän, että ne ei aina ole täällä. Hui. Ski-moodin tekee. Hirveitä stuntteja. Mistä mä tulin täältä? Niin... Pääsinkö tohon taloon? No, mä tiedän sen, että sä oot ohittanut ainakin ne rappusta. Niin mäkin tiedän. Tää on varmaan 500 jumpia kohta mun perässä. Mä oon herättänyt mun jotain ikisä. Niin kun sä ajat tällä autoa tälle. Toi oli aika hyvin sanottu, sä ajat täällä autolla tälleen, niinku tälleen. Hukkuu siellä veteen. Hukkuu. Joo, koska äsken tuohon toi sinisellä toi 15, niin sitä katsoo, että se on veden alla. Onko se tuolla? Tossahan on vissiin noin pukukopit.
Mitä? Joo, eikö tossa noin pukukopit? Eikö ne rappasit tossa pukukoppien vieressä? Vai välissä siis? Ne pukukopit oli siellä takaa. Et on vittu tosissas. Niinku tossa. Eikö se tästä edes mennä niin ulos? Voidaanhan me kokeilla. Jep. Nyt lähtee. Miten päästään takaisin ylös? Et päät tietenkin 5 miljoonaa jump. Ehkä sua juokset johonkin tuuden auto. Mä haluan pois täältä kivistä. Mitä ihminen? Sä yrittävät on ravistaa sut. Huomaa. Toskin sitä voi ottaa. Mä aion tehdä sen retken tonne. Nytpä ei tarvi nyt tehdä retken. Älä nyt aja tota autoa taas. Ei voisi ajaa alas. Joo, ei aja tota autoa sinne alas. Mitä? Mä en halunnut tänne. Mulla tuli äsken mieleen. Mulla äsken tuli mieleen, että sä aiot lyöttää konepeltiin kirveellä. Aijaa tän niinku... Käännistää tän aika oudosti tän auton. Tuossa auton käynnistämisessä mukaan. Huijuu! Mä en ollut tänne! Melkein tipuin uudet repusta. Ilman tahtoa. Mitä ihmettä, tai niinku vaan tuli tyhjäs tohon tielle. Onko miten hyötyä niinku tosta? Kolme chombia tarvittu. Siis niinku
ilman autoa. Autostakin siis voi ampua. Tästä ikkunasta. No. Voiko? Ai voiko? Niin. Ai kai. Jep, voi. Ja. Onko se pokkarainen täällä? Nähä, se ei ole täällä. Military match, jotain saa tästä. Ai tehtävästä? Niin. Nyt tää on tuolla hardi. Jarkko Juuso, sä paittaa yhtä asetta mun kaikista tavaroista, mitä mulla on. Difficult medium. Diagon blueprint. Heavy pipe. Thank you.
fast travel. Tää on fast travel. Tässä on ennen ihan pappuraide. Nyt sitä ei ole enää tässä. Miksi? En mä tiedä. Onko se voitu syödä? Ai tässä? Niin. En mä oo varmaan.